Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 5. The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipelujaksoa. Viime kerralla me seikkailtiin Windfall Islandilla ja päästiin lopulta poiskin sieltä. Ja nyt me ollaan täällä Dragon Roost Islandilla tämän ehkä pelin parhaan musiikin parissa. Ja joo, lähemme pidemmittä puheita seikkailemaan ja meillä on täällä pommeja. Ei hyvä asia. Mä en yleensäkään ole niinku kovin suuri ystävä asioille, jotka räjähtävät peleissä. Ja nyt meidän pitäisi itse räjäytellä täällä kiviä, no ehkä se siitä. Mutta joo tosiaan tänään on lauantai, kun mä tätä kuvaan. Tää on taas näitä, Lare, kiitos näistä arvokkaista informaatioista, jotka eivät todennäköisesti puoleenkaan katsojista kiinnosta, koska nämä mun videot tulee aina myöhemmin, kun mä oon kuvannut, mä yritän saada tämän videon myös lauantaiksi, mutta no lähdetään katselemaan kumminkin, miten tää Wind Waker tänään toimii. Ja nyt mä oon varmaan viimeisessä 10 videossa valittanut, että ei saisi kuvaa niinku illasta videoita, niin no nyt mä kuvaan aamusta tätä, kello on 11:30. Vai onko se jo enemmänkin, ei ole se 11:30, mun koneen kello on tällä kertaa oikeassa. Mutta joo, hyvä kun on pelannut CS:ta joskus kavereiden kanssa, niin huvittavaa kun on tottunut, että pommit meinaa aina huonoja asioita. Siellä CT:llä ollaan purkamassa pommeja, tosin tässä pelissä on ollut vähän fiksumpia vastustajia, eikä ne ole käynyt piirtämässä semmosia hienoja niinku rakseja, että tähän aiomme pistää pommin, okei, no joo, ei ehkä. Jatketaan Zeldaa. Sori, mä oon näin aamusta aina vähän epävireessä, mutta joo. Koska pelin selostamisesta ei vaikuttaisi tulevan yhtään mitään, tai ehkä sitä jotain tulee, mutta ei aina sen hämätä. Niin voisin käydä muutaman kommentin lävitse, koska tän oli muun muassa pelitietäjä laittanut, mä pystyn lukemaan tähän tän kommentin. Pelitietäjä oli kirjoittanut viime videoon, että sen nopeamman purjeen pystyy mun mielestä ostamaan huutokaupasta, että saisi olla se vaikka, jos sä rikoit ne ruukut. Ja joo, tosiaan viime kerralla mietiskelin sitä, mutta en sitten koskaan sitä nopeampaa puuretta löytänyt ja voi olla, oikeastaan mua ei ihan hirveästi loppujen lopuksi kiinnosta se, mä pystyn seilaamaan tulla merellä vähän hitaamminkin, tuo on niin ihanaa katseltavaa, että ei se haittaa vaikka siellä vähän sen pidempään joutuisi olemaankin ja mun ei pitänyt nostaa tätä kiveä, vaan mennään katsomaan mitä täällä luolassa on. Oi, täällä on joku vanha mystinen temppeli, tai en mä tiedä onko se vanha mystinen temppeli, mutta täytyy just joku uskonnon uhrauspaikka mystinen semmonen. Ai portaissako ei pysty rollaamaan, no voi hyvänä aika, katsotaanpa mitä täällä on. There appear to be markings that indicate a specific direction. Voi ei, päästäänkö mä käyttämään Wind Wakeria taas? Jos mä soitan tuon. Mä olin mäpännyt Wind Wakerin niinku ylänuoleen. Joten, oliko se niinku näin? Näinkö siinä luki? Vai mitä siinä luki? Mä en yhtään tiedä. Mun mielestä tässä pitäisi, jos mä en ihan väärässä ole, niin tässä pitäisi olla joku tietty tyyli soittaa. No niin, nyt. Aktivoikohan. No niin, joo. Mä mietinkin, tässä pitäisi joku katsiini aktivoitua. Nyt mä oon taas väärässä. Noin ikään. Eikö hetki, teinkö mä sen taas väärin? Ei, no niin, kyllä. You learned Wind's Requiem, koska siis tällä Wind Wakerillä pystyy oppimaan soittamaan tietyn tyylisiä kappaleita. Mä vähän harjoittelin tämän vekottimen käyttöä viime jakson jälkeen, koska mä olin hieman huono hetkinen. Mitä? Meillä on täällä joku kaveri. Joku sammakko vai mikä tuo on? Joku tuulten jumala, ok lol. Nyt me onnistuttiin ärsyttämään joku tuulten jumalakin. Niin ja tämän kappaleen avulla, joka me opittiin, niin me pystytään kääntämään tuulen suuntaa. Loistavaa. Siitä voi olla apua sitten, kun lähdetään enemmänkin seilailemaan merille päin, mutta nyt saimme sen vain. Mä en itse asiassa muistanut, että se on täällä, tai niinku nimenomaan tässä kohtaan. Mä muistan, että tommosen laulun pystyy jossain kohin tätä peliä siis oppimaan, mutta mä en muistanut tosiaan, että se oli justiinsa tästä. No eipä mitään, lähdetään katsomaan mitä muuta täällä Dragon Roost Islandilla on tarjota. Elikkä ollaan noita kiviä tuossa hajoteltu muutama, niin pitäisi päästä tuonne ylöspäin. Ai nyt muuten taas semmonen, koska tää on varmaan tämmönen niinku joka jakson kantava vitsi, että mä aina unohan mistä mun piti, tai mulla oli viime jaksoa varten kirjoittuna jotain aiheita, joista mun piti puhua, mutta sitten mä unohin. No tällä kertaa ei tuu ihan niinku välittömästi mieleen jotain tiettyä, mutta siitä mä voisin sanoa, että en tosiaan tiedä miten moni nyt pommi äkkiä pois, niin miten räjähtää käsiin muuten. Mutta niin siis, mä en tiedä miten moni teistä katsojista noita mun videoiden descriptioneita lukee. Mä väitän, että itse asiassa aika harva niitä lukee. Mutta siellä on useasti ollut linkkejä meikäläisen niinku sometileihin. Ja sieltä löytyy linkki tuonne mun Discordiin.
Ja miksi ihmeessä mä suosittelisin teitä kaikkia tulemaan meikäläisen Discord-serverille, niin siis se on loistava paikka. Mä tykkään niinku ajatella mun kanavaa semmosena tavallaan tietyn tyylisenä yhteisönä, koska mun kanava nyt on tilaajamääräisesti melko pieni, mistä mä oikeastaan pidän tosi paljon. Ei haittaa, että porukkaa on vähemmän, se onkin kerkeää jutella kaikkien kanssa kommenteissa ja pystyy tavallaan niinku edes jollain tavalla saamaan paremman ehkä tietyllä tavalla yhteyden katsojiin. Ja näitä pommeja pystyy muuten sitten pudottamaankin tällä tavalla, niin ei tarvitse tuota hätäillä sitä, että ne räjähtäis käsiin. Nyt mä kyllä joudun kiipeämään tuonne uudestaan, mutta niin tosiaan Discordi. Sinne löytyy linkki jokaisen mun videon descriptionista, ja mä suosittelen ihan oikeasti, että tulkaa kaikki käymään Discordissa. Se on ihana paikka. Me pelattiin siellä muun muassa eilenkin perjantaina, kun tätä videota kuvaan siis lauantaina. Niin tuota me pelattiin eilenkin porukalla Among Us, ja siellä pelattiin tyyliin pari tuntia. Se on ihan mahtava paikka, ja siellä voi muutenkin tulla rennysti jutustelemaan, jos haluaa tulla kyselemään meikäläiseltä, että milloin mä tein sen jos videon, tai mitä teikin tahkotekaan tulla mulle juttelemaan Discordissa, tai kenelle tahansa muulle mun katsojalle, niin tervetuloa. Yritetään luoda sinne semmonen kiva pieni yhteisö, tai miksei isompikin yhteisö, mutta kumminkin yritetään luoda sinne semmonen kiva yhteisö, ja siihen tarvitaan sitä, että täällä on paljon katsoja. Mitä mä selitän? Ei tarvi paljon katsoja, vaan siihen tarvitaan sitä, että työ tuutte sinne Discordiin. Mikään pakko ei tietenkään ole. Arvostan erittäin suuresti, että jo katsottekin näitä videoita. Hei, täällä on postimies. Hän näyttää tutulta. Onko tässä sama ukkeli, joka oli siellä ekalla saarella? Lare, is that you? Kyllä, vaikuttaisi olevan. It is, I'm pleased to see you're okay. No loistavaa, että olet hyvillä mielin siitä. Täytyy sanoa. You have traveled far away. No haistappa ite. Olen päässyt pitkälle ilman siipiä. And your sister? Is she? Joo, siinä kävi vähän semmonen homma, että sen siellä Forsaken Forestissa. Is that so? Well, don't worry too much. I'll sure she will hang in there. No, joo, ei se oo siltä varmaan mihinkään lähössäkään. Mutta joo, nyt tää kaveri kertoo meille yhtä jos toistakin. Meikäläisen pitäisi käydä tulla sisällä katselemassa, koska siellä on jotain hänen kavereita. Ja mä en tiedä, onko annalla jotain yhteyksiä siihen lohikäärmen valuuseen, joka me nähtiin viime jaksossa lopussa, kun me tultiin tänne Dragon Roost Islandille. Mä voisin olettaa, että me päästään tutustumaan lohikäärmeeseen. Hei, vihdoin asioita, joita saa hajottaa, jes. Viime jaksossa se yksi ukkeli oli tosi äreissään, kun me hajotettiin sen kaikki arvokkaat ruukut, mikä ei sinänsä ole ihme. Mutta nyt päästään sitten oikein mainiosti hajottamaan ruukkuja. Will, have you discovered that cause of great value's anger? No niin, pääsinkin puhumaan valuusta, niin siellähän hänestä puhutaankin. Hän on siis meille vihainen. Ah, so you are Lare, are you? Jep, minä olen Lare. Kiitos, on niin martelevaa kuulla, että minusta on kerrottu teille. A troubling tale indeed. Ai no, aha. I insist that you let us know if there is anything we can do to help you. Oh, he tekevät kaiken auttaakseen, minä voi loistavaa. However, in the meantime, we have a problem of our own to deal with. Mikä on ongelmanne? When you arrived on the island, did you notice the... No joo, kyllä. Sitä lohikäärmettä oli vähän vaikea olla huomaamatta. Olen huomannut hänet. As you can see, we of the Ritu tribe are profoundly connected to the sky. We make our livings on the airways. No se on hyvä, että te pystytte elämään ilmojen halki. Tai saatte elantonne sitä kautta. We do so by the graces of the sky spirit Valuu. Taivaan henki Valuu, okei. Okay. Hän opettaa ihmisiä lentämään, tai minä en tiedä mitä se sanoo. Sovitaan, että se puhuu jotain sinne päin. No niin jo, olisi voinut keskittyä. No niin. Recently, however, the one gentle Valuu has grown violent and unpredictable. Miksi hän on kasvanut väkivaltaiseksi ja ennalta arvaamattomaksi? Sadly, we can no longer approach him. No höhölä. If this continues, the fledglings who are of age will never be able to receive scales from Valuu on Dragon Roost. They will remain wingless and in the time our very way of life will be threatened. No varmasti, jos te ette pysty lentämään. Eli te lähetette minut puhumaan Valuulle. Aha, yes. Chieftain, what do you think of consulting Lare with regards to your son, Prince Komali? Ah, täällä on joku prinssikin. No, käydään katsomassa. Hän ei ymmärtääkseni vain ole kauhean ystävällinen, that maybe. Let me be direct, my son Komali is of the age to earn his wings, yet he is weak in some ways, and in light of current situation, he may just give up on everything getting them. Aha, what do you say? Will you share some of your courage with my son?
Joo, kyllä. Eiköhän me mennä pitämään huolta. Ai, thank you. No voi, hyvä, että olet sentään edes kiitollinen. I have something to give you. I wish for you to give it to my son, a young girl named Medley. Okei, mennään katsomaan myös Medleyäkin. Tai mennään hakemaan Medleyltä jotain. Eikun, mä saan sen tuolta. It may become handy. Mitä me saatiin? Delivery back. Oi, loistavaa. Nyt meistä tulee ihan oikeita postimiehiä. No ei saa haittaa. You should find Medley in one of the upper rooms. Mä pahoittelen suuresti, jos mun englannin lausuminen on häirittävää, mutta mun on pakko jonkun verran lukenut noita tekstejä, että mä pysyn tämän pelin tarinassa edes jotenkin perässä, koska en tosiaan taho katsoa joka ikistä tai niinku, mä voisin tehdä sille, että mä katson aina, tiettekö, niinku etukäteen jakson tästä Wind Wakerista, mutta mä en halua. Hei, tuolla näyttää olevan. Onko hän Medley? Wow! You really do have green clothes and a strained shaped hat. You are Lore. Onko mun sana kiirinyt näin pitkälle? Ei mulla 35 tilaa noin. Oh me, I am attentive to Grey Sky Spirit Valu. No niin, tämä on nyt se Medley. Yes, katsotaanpa mitä hänellä on osia. Puhuakseni totta. Joo, nyt tää alkaa kertoa meille huolia. No, mutta nyt me saatiin se, mitä me haluttiinkin. Tai mitä meidän piti viedä käydä viemässä sille yhdelle ukkelille. Father's letter. Mutta siis, tää on niinku oikeesti, tää Link on joku hiivateinen psykologi. Tää vaan tulee ratkomaan ihmisten ongelmia. Sinänsä en tiedä, onko se hyvä vai huono asia. Joo, joo. Ai, sinullakin on jotain small favor. Could you please come to the entrance of Dragon? Sä haluat mut tuonne. Okei, selitän kaiken sitten. No, mennään katsomaan. Joo, niin mitä mä nyt siis käyn tekemässä, niin mä käyn viemässä ton kirjeen sille Prince Gomalille, mutta eksplorataan tätä paikkaa vähän ekasta. No ei mulla kyllä suoraan sanoa aavistustakaan, että apua, missä joku Prince Gomali on, niin ehkä meidän on parempi eksplorata. Mikä sinä olet? Well now, I have not seen your face before. Joo, no et ole nähnyt. Mä pääsen töihin tänne, jei. That's good, but first to see if I can use you or not, I... meillä on joku pieni testi. Match the seal of the envelope with same eye. No niin, meidän pitää laitella jotain kirjeitä. Joo, kyllä, tosi selvä homma. Ainakin 10 kirjettä pitäisi saada niinku lajiteltua ennen kuin aika loppuu. Nyt mulla meni tuo heti väärään paikkaan apua. Mä voin käyttää noita nuolinäppäimiä, se riittää. Tai se on hyvä, että mä voin käyttää nuolinäppäimiä. Ja jos mun piti vaan 10 näitä pistää paikoille, niin se on helppo homma niin sanotusti. No nyt sain jo 10. Tästäkin voisi varmaan yrittää jotain tosi eeppisiä ennätyksiä, mutta ei ole mikään pakko, koska mä pääsen tän muutenkin lävitse. Katsotaan mitä mä saan siitä palkkioksi, saanko mä oikeesti jotain tosi kivoja töitä täältä. Lisää kortin lajittelua vai mikä on homman nimi? 19 letters, great, good, terrific. No hyvä. You pass, no niin, sain kyllä. Hei, mä sain 10 rupeita, ja mä voin tulla tekemään sulle lisää hommia. Oho, se oli niinku semmonen. Hei, täällä on rikottavaa. mä en tiedä, että pitäisikö mun niinku tulla jonnekin vieraaseen postitoimistoon oletettavasti, ja sitten mä käyn vaan hajottamassa ihmisten paikkoja täällä. Ja miksi mä voin käyttää mun miekkaa muka? Mä haluan hajottaa kaiken, koska näistä saa varmasti rahaa. Koska mä en tiedä, säilyykö tässä pelissä kaikki näitä niinku arvokkaita jalokyviä johonkin ruukkuihin, joita voisit vaan heitellä hajottaa. Ja etkö sä vois niinku Link ottaa niitä jalokiviä sieltä ruukusta pois, onko sun pakko hajottaa ne ruukut? Sinänsä mua ei haittaa. Mitäs täällä on? Pääseekö täältä ulkomaailmaan? Pääsee. Nätti paikka. Täällä on vaan postimiehiä. Ja tuosta... Tarvinko tuohon jonkun huuksotin? Grappling hookin? No semmoista meillä ei ole, joten ei mennä tänne vielä. Kenties me saadaan se jossain kohden. Mutta nyt meidän piti käydä etsimässä se Prince Gomali. Tuo ukkeli oli tuolla. Haluaiskohan muuten kertoa, että missä se Prince Gomali mahdollisesti sijaitsee? After we have spoken to Prince Gomali. Joo, kyllä. Mutta et halunnut kummaskaan kertoa mulle, missä on joku Prince Gomali. Jos on joku prinssi, niin se varmaan majailee jossain alhaalla. Tai no, mä tulin niinku tyyliin tuosta ovesta. Oisko se sitten... Mitäs sinä sanot? If you want to get a Dragon Roost Cavern, I've got some bad news. Silta on rikki. Ahaa. Niin mennäänkö tätä kautta? No, mä nyt tutkin tätä paikkaa vähän. Mennäänkö tätä kautta niinku Dragon Roost Caverniin?
Jep, silta on rikki, eli tämä on todennäköisesti ihan oikea paikka. Siellä tulee kova, joten ei mennä vielä sinne. Hiekkaa silmiin tulee linkille ja se ei ole ikinä kiva asia. Sitten missähän mä en olisi käynyt. Jos mä tulin niinku tuolta ovesta, niin olisiko se Prince Komali sitten täällä? Mä vähän luulisin, tää on ainoa paikka, jos mä en oo käynyt. Ja mä voin niinku kumminkin alaspäin rullaa portaita. Apua. Mitäs Prince Komalilla on minulle asiaa? Mutta tämä, vai onko tämä se? Joo, se on joku prinssi nimenomaan. Ja muuten itse asiassa, nyt kun mä oon täällä paikassa, niin mä muistin yhden asian viime läpipelukerralta. Mun täytyy käydä pistämässä tää kirje. Te ette nyt tietty näe sitä, kun mä mäppään sen johonkin, kun näette. Mun täytyy mäppää sen. Mä laitan sen pakkohan X:ään, niin se sitten osaa antaa sen sille. Koska mä muistan olleni tässä jonkun aikaa jumissa, mutta mä en oikeesti en muistanut, missä tuo Prince Komali on. Vai olisiko mun nyt pitänyt painaa X:ää? Ha! Who are you supposed to be? No mä aina, pitääkö mun nyt painaa sitä X:ää? No niin, noin ikään loistavaa just. Kirje from my father. No ota kirje ja lue se. Mitä siinä kerrotaan? Mäkään en oo edes lukenut. Oh, sir, telling me to be brave is easy enough for him. Oh, nyt sieltä tulee joku isän tämmönen kirje, että ole vahva ja rohkea poikani. Mutta tää ei nähtävästi ole nyt mitenkään kovin iloinen mulle. Oi voi. No, antaa olla. Ei jäädä puhumaan tuolle prinssille enempää. Mua kiinnostaa mennä puhumaan sille tytölle vähän enemmän. Mitä se pyytää meitä treffeille? Treffeille. Kyllä tää mun suomen kielen taas ihana. Mas ajatelkaa nyt, jos tähän linkki pääsis niinku suoraan treffeille. Sehän sanoo, että tuu käymään tuolla Dragonroast-kavernin sisäänkäynnille, jos sinne ei muutenkaan kukaan menossa, niin käydäänpä katsomassa, mitä oli hänellä asiaa. Oisko siinä homma, että ekat Zelda-peliä sitten, jota mä pelaan sitten yhtä päästään vaan jonnekin treffeille. Näkyykö täällä tyttöä? On se siellä. Ei se valehdollu. Hänkin oli selvästi pompannut alas tästä. Jei, mitä sinulla on asiaa minulle? Hei, you actually came. No joo, minä tulin, koska haluan nähdä mikä on homman nimi. I'm really sorry bringing you to such a dangerous place. I had to, I wouldn't have asked. Do you see this place? There used to be a spring here, surrounded by a beautiful pond. It was beautifully in love. But then the great value, he became so angry. No joo, se kyllä kuuluu. In his rage, he shook the mountain and this boulder crashed down, blocking the spring, and you can see the result. Joo, kyllä. Oh, but where is my mind? Tell me, how was Prince Komali? No, se oli äkäinen kuten aina. Oh, that doesn't sound right, not at all. No ei varmasti. I may be particular... Mikä? Partially... Partially... Anteeksi lauseminen. To blame the bad turn Prince Komali's taken. Joo, Komali on vähän äkkiä kuin mikäkin. Yes, kyllä. Joo, paluu on kans. If only I'd supposed of her strength. Joo, kyllä. Lare, I'm sorry to ask this, but I need your help. No, mitä tahansa. I want to get to small shrine that near peak of Dragon Roost, but that ledge over there, it's so high. If I could get some wind under my wings, I'm sure I could get up there, so... Will you help me? Phew, thank you so much. No, okay. Niin mä siis tiettikö heitän sen tuonne. Onkohan tässä niinku joo just, että mun pitää katsoa, että tuo tuuli menee oikeaan suuntaan. Se menee nyt tuonne päin, eli sitten kun se kääntyy tuonne päin, niin mä viskaan tän tänne. Nyt se... Niin ja muuten hei, sen mä muistelisin kanssa, että mennäänpä tän kielekkeen päälle, niin me saadaan tarpeeksi korkeutta. Nyt se menee sinne päin, joten katsotaan pääseekö tuo tyttö sinne. Noin ikään loistavaa. Oh, thank you, no olepas hyvä. Mä nyt vaan heitin sen sinne. Jep, hän lähtee seikkailemaan, hyvä, mennäänkö me perässä. Vaikka että ei me päästä, me ei osata lentää. Tai mitä jos me saadaan siivet? Mut se antaa meille jotain, saadaanko me pommi kenties? Me saatiin... you got an empty bottle. Mä en oo ihan varma, mitä mun pitää tehdä nyt, mutta mulla on teoria. Joo, tämä on meidän salaisuutemme, että olisi vissiin saanut oikeasti mennä mihinkään, mutta nyt mulla on teoria. Mä otan tämän pullon, ja heti kun mä pystyn, ja mä mäppään sen X:ään, niin kuin näette. Ja nyt, koska siis, olinko mä ihan väärässä, jos mä... Vai olihan se nyt just tää paikka, jossa oli niitä kuolleita kukkia? Niinku, tiedättekö, noit. Oliko niin? Oli. Mä oon aika varma, että nyt jos mä käyn niinku täyttämässä tämän pullon vedellä, niinku näin... Me saadaan nyt water bottle, joo, kyllä. Niin nyt jos me käydään kastelemassa noita kukkia, niin tarkoittaako se, että meille mahdollisesti kasvaisi pommi? Ja jos mä oon siis jos mä tajusin tän ekalla, niin mä oon fiksu, oikeasti. Mä oon ollut aina ihan mielettömän huono kaikessa, mitä tulee niinku putselepeleihin. Ja nyt jos me... Joo, voinko mä oikeasti tehdä tälleen? Joo.
Nyt me saadaan pommeja ja me voidaan räjäyttää tuo kivi, eiks vaan? Se meni ohi, ok lol. Ja nää kasvaa vissiin loputtomiin. Mutta siis jos mä niinku yrittäisin saada tonne ton pommin... Pitääkö mun saada se lentämään tuon kiven päälle, tiettekö, niin se räjähtää? Ei ihan. Heitellään näitä pommeja, mutta siis mä oon oikeasti fiksu. Sori, mä nyt mä oon tämmönen hirveä kehutaanpas nyt itseäni vähän se, mutta kun mä oon yleensä niin huono kaikessa, mitä tulee putzle-peleihin, niin se on kerrankin kiva tajuta jotain. Toki tää onkin varmaan aika lapsille suunnattu peli, että mä olisin ollut tavallaan aika surullista, jos mä en olisi tajunnut tuommoista simppeliä putzlea. No niin, ja nyt se meni rikki se kivi. Ja nyt se muuten, tää on ihanaa, tää peli ei kestä kaikkea tätä vettä, niin tää lagittaa sen takia, nyt ei ole teidän netti eikä meikäläisen pelikonsoli tai muuta. Tää on oikeasti sen verran Wii U:ssa, ei oo niin paljon tehoa, että se jaksaisi pyörittää kunnolla tätä. Ja oliko tää nyt se kaunis, niinku, poukama tai mikä täällä ikinä olikaan ollut ennen? Ok, en tiedä. Ehkä tuo, jos tuo valuu ei olisi vihainen, niin täällä ei tuulisi niin paljon. Mutta nyt me voidaan, joo, kattokaa, mennä tuonne, hienoa, mahtavaa, loistavaa, siis mä oon taitava tässä. Ja hei, lisää pommitehtäviä. Ollaankohan me nyt B:llä, Dragon Rose Cavernin B täällä? No, me tultiin A:lta, pelkä jo, se on nyt nää meikäläisen ei millään tavalla hyvät CS-referenssit loppuu tähän. Ja nyt viskellään tuonne just noita pommeja. Ja yritetäänpä vielä saada toinenkin sinne. No se ei ihan osunut. Ja laavaan taisi kuolla tässä pelissä ykkösestä, mä muistelisin. Sinänsä se olisi ihan järkeen käyvää, koska laava yleensä on aika kuuma ja meillä ei ole minkään sortin kamppeita olla laavassa. Oho, kattokaa, tokalla meni. Ja siis, tää musiikki, tai tää niinku ääni, se on merkki siitä, että olet onnistunut jossain. Tää on näitä Zelda-pelien hyviä puolia. Ja hei, päästäänkö mekin nyt tänne Dragon Roost Cavern, vai mikä tää paikan nimi on? Joo, lohikäärmeitä. Hilpeän näköisiä veikkoja. Hehe. Mutta joo, nyt kun me ollaan päästy tänne Dragon Roost Caverniin, ja me ollaan muistaakseni pelin ensimmäisen shrinein äärellä, niin me voitais jättää tää video, tai tää jakso The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipeluuta tähän. Jos piditte videosta, niin laittakaa sille tykkäys. Jos pidätte muuta mun kanavan sisällöstä, pistäkää kanava tilaukseen. Ja jos luulette, että joku teidän kaverinnekin saattaisi olla kiinnostunut mun kanavan sisällöstä, niin laittakaa kanava seurantaan. Videon linkistä voitte liittyä sinne Discordiin, josta aiemmin videolla puhuin, mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuden saakka minä olin Lauri. Me nähdään silloin sinne saakka. Se olisi mun puolesta vaan, että morjens!